että tää olisi museona toimis. Ja mikä on siinä, paras käyttötarkoitus onkin. Niin se museosana on haluttu vähän välttää ihan siksi, kun meistä ei kukaan museoalon ammattilainen. Ja, että mikä, mutta me saadaan tietysti maakuntamuseolta aineistoa, jos tänne haluamme, että katsomme mikä se on. Mutta varmaan se oikea sana on, on tosiaan se lainausmerkeissä museo. Kyllä riihi on varmasti yksi osa kesätoimintaa. Samoin kuin ollaan suunniteltu sitten tuohon kivikasan keskelle. Eli siellä on navetan kivijalka. Mm-hmm. Siinä on tosi hienosti paikka terassille. Tämähän jo teatteriaikaa. Tämä kun me sanotaan ääneen, niin kohta tulee valituksia ja me ei saa tehtyä mitään. Siis hei, putkinotko on terassi ihan oikein. Samoin valittajat heräävät. Ei. Se on hyvä juttu. Kutsutaan heidät tänne ideoimaan. Siis sehän tulisi sinne piiloon, sinne kiviperustan niin kuin alapuolelle, että se ei näy, että siinä vaan olisi tasainen tilanne. Maisema on hyvin niin, istuva. Mutta ideoita on. Hänellä on todella laaja tuotanto ja hänen persoonansa on tosi mielenkiintoinen. Ja se aika, jolloin hän on elänyt, niin on mielenkiintoinen. Ja sitten yhteydet Savonlinnaan, että kaikki mahdolliset tutkitaan, että minkälaisia yhteyksiä hänellä on ollut Savonlinnassa. Mm. Että vieläkö olisi elossa joku, joka tuntee sieltä. Hänellä oli piirroksia niistä kirjoista, joissa on niitä kirjeitä, kaksi kokoelmaa, niin niihin hän on piirtänyt tarkkaan ja suunnitellut. Oliko se aina 600 niitä omenapuita, kun piti tulla? Siis miettikää vähän määrää. Mutta niitä oli päässyt tulla pelloilla. Niin, se ei ole pelkästään tämä, mitä nyt meistä tuntuu, tämä terassipuutarha. Vaan oikeasti oli tuossa suunnassa kanssa. Ei vähän mitään.